Voinko mä tuon löysää? En mä osaa vittu tällaista. Vittu liian monimutkaista. Vittu kahden taktiikka saada. Joo, niin on. Meillä on täällä jakohihna remontti juuri alkanut. Tuolla pyöri. Siis se semmonen... Mikä se oli? Vaan... Se oikein mikä kaikuu. Kotka. Niin, no kotka. Se on joku kotka. Se hieno ääni. Kaikissa Amerikan elokuvissa aina. American Eagle. Niin semmonen. En oo ikinä ennen Suomessa kuullut sellaista, että niitä on Suomessakin. Mut se oli. Toi rengas vaihdetaan. Sitten täällä on vesipumppu, Magneti Marelli, vesipumppu, se vaihdetaan. 65 ampeerin laturi. Tällainen on hyvä. Milkkarin räikkä, koneräikkä. On muuten kätevä, menee ihan mihin vaan. Ahtaisiin tiloihin saa kyllä päivän pelastus. Toiko ei sitten liiku tosta? Ei. Iso räikkä siinä. Ei mahu tää. Tää räikkä ei mahu. Alemmin. Onko 17? Tässä. Tässä on sitten jatkoa, jos sä haluat sille jatkolla kääntää toinen lenkki. No joku vääntänyt tiukkaa. Ihan tiukkaa. No niin. Nyt jos sä tulet pois sieltä, niin pudotetaan se sitten alas. En tiedä, että vähän outo se voi olla, että se on nyt jostakin. Tää on muuten Temusta ostettu työkalusarja. Että ihan hyvin toimii. Ei ehkä ammattikäyttöön, mutta tälleen kotikäyttöön erittäin hyvä. Löytyy kaiken maailman hylsyt ja räikkälenkit sun muut. So far so good. Se oli se 10. Remy. Magneti Marelli.
Joo, 45 ampeeria. Mut joo, liittimet on samat. Mikäs ne piuhastuu? Tuohon tulee se apiko. Joo. Ja sitten tuo on tuo. Tosta pitää vaan ottaa tuon mutteri ja se siihen. Mä vaan laitan ne siihen talteen, ettei ne häviä. Sitten se on vasara haettava ja paukutettava irti tosta se. Se ei kyllä enää mene, se on vaan. Ei, kato vaan. Se hihnan pituus kasvaa aika huomattavasti. Ai niin. Niin kuin on isompi rulla. Ne vois nyt mennä ne mitä sä silloin kylkäsit mulle, mitkä oli pitempiä, ne vois nyt mennä. Niin, tarvii ostaa se pitempi malli. Mitenkäs tässä oli toi säätö? Oliko se ihan tapissa? Ei, se oli puolessa välissä. No, täytyy kokeilla jos menis. Mulla on tossa toi hihna nimittäin. Joo. Jos ei se sit mene, niin sit se on ostettava Motonetista. Tää on se mun antama. Tää on Niin. paras kyllä. Tää on paras hihna. Tällainen laturin hihna on paras, missä ei ole niitä hampaita. Tää on tällaista vanhan mallin kiilahihnaa. Tää on paras. Ei vinkunut. Hammasmalli vinku. Tää ei vingu. Kyllä kestää. Täällä on alkuperäisosa. Tässä lukee Sofim. Tuo konehan on Sofimin kone. Jotain paskaa ole silmä. Sofim 260 4758 123 ja C3 merkintä. Muuta ei lue. Paras hihna. Alkaako he sataa? Joo, ei mene nyt jakohihnaremontti taas nappiin ollenkaan. Saatiin tuolta vesipumppu pois ja hihna pois ja oli siinäkin pientä jumppaa. Oli kaikenlaiset pultit kyllä niin kuivana ja ruosteisena, että en tiedä koska niitä on viimeksi sieltä availtu. Mutta sitten kun päästiin kiristysrullan kimppuun ja
sain sen siitä irti kammettua, niin se on tällainen kiinteä malli. Tässä ei ole vaihdettavaa rullaa. Mä en ole maininnut tästä ohjainrullasta. No sen ohjainrullan mä tilasin Italiasta, kun mä tiesin, että mulla oli just se väärä malli siellä, eli se mikä ei ollut vaihdettavalla rullalla. Mutta Italiasta tilasin. Tässä on nyt se malli, missä on pultti tuossa keskellä, jolloin pultin avaamalla tämän rullan saa tästä jalasta irti. Tätä jalkaa ei tarvitse irrottaa, vaan tää jää sinne koneeseen. Irrotetaan vaan toi pultti ja vaihdetaan rulla. Koska näitä uusia rullia sitten myydään kyllä. Niitä saa ihan Motonetistäkin, niin on helppo vaihtaa. Helppo ja kätevä vaihtaa pelkkä rulla tohon jalkaan. No, nyt sitten kävi niin, että näköjään se saatanan kiristinrullakin voi olla sellainen samanlainen haista vittu malli. En lähde irti malli. Tässä ei ole pulttia keskellä, ei voi vaihtaa. Meillä on nyt jakopää levällään tuolla. Vesipumput irti kaikki. Vituttaa kuin pientä oravaa. Ja arvaan löytyykö mistään tollasta. Ei. Olisin maksanut just nyt vaikka 100 sen, kun olisi nyt päässyt saman tien hakemaan sen jostain. Ihan sama. Jakopää levällään tossa noin. Olisi kiva saada se sitä kasaa. Ettei sieltä jako mene pieleen ja muuta. Syö miestä. No, ei voi minkään. Tällaista on. Ei mene nappi. Pistetään nyt vanhat palikat takaisin sen verran, mitä laitetaan. Uusi vesipumppu tossa noin laitetaan ja se on sitten laitettava tää vanha paska. Tämähän on siis, tää on väliä. Tää rahisee pikku. Ei paljon nyt rahise, mutta tässä tuntuu välys. Tää vähän rahisee, kun pyörittelee. Niin ei tätä niinku käyttöön voi enää ottaa, että on se uusi saatava siihen. Kyllä sen nyt voi tuohon laittaa niinku odottamaan vaihtoa, mutta että tälleen. Tällaista on näitä vanhojen kanssa. Huomenta päivää, uusi päivä, uudet kujeet. No niin, nyt mä olen metsästänyt tätä kiristinrullaa netistä. Uusia kantoja löytyisi, eli tätä jalkaa, eli tätä peltiosaa. Siinä on tässä kiinnityspultin kohdalla sellainen nypykkä ylöspäin, sellainen niin kuin paksu kanta. Ja mulla ei ole siihen sit oikeanlaista pulttia. No sen pultin kyllä saa, pitemmän pinnapultin. Ei ongelma, mutta sitten kun siinä on se pultti tässä rullassa keskellä, niin sinne pultin alle kuuluisi tulla sellainen ohjainprikka. Siihen tulee tällainen perusprikka, mutta tän alle tulee sellainen ohjainprikka, missä on sellainen pieni syvennys tossa. Et se pitää sen, vähän niin kuin vanteissa on se keskitys. Voi niitä keskirenkaita ostaa, niin vähän niin kuin sama idea. No sitäkään mulla ei oo sitten. Niin, on sit liikaa tollasia puuttuvia osia, jos mä ostan ton oikean kannan. Että mä saisin ton mun uuden rullan siihen. No, Lahdesta löytyi yksi liike. En ala mainostamaan, koska sika hintaa pyytää 150. Tää sama kiinteällä rullalla oleva. Ihan täysin sama. Tai pitäisi ainakin olla ihan täysin sama. Niin ensin sanoi 120 hinta ja sit se sanoi, että hän soittaa kohta takaisin. Sit se soitti mulle takaisin. Hän oli sit varmaan googlannut, tajunnut, ettei niitä tosi enää myyä oikein missään. Niin se sanoi, että joo, että se onkin 150 se hinta, kun ei niitä saa mistään.
Hädässä myyjä tunnetaan. Mutta no 150 saatanan kallis. Mä saisin kyllä Aeromotorsilta ton saman 78 € plus postikulut. Mutta mä päätin mennä nyt sinne Lahteen. Mä saan sen tänään. Huomenna on perjantai. Se menee kuitenkin pitkälle ensi viikon loppuun varmaan ennen kuin sen sit sais sieltä Virosta. Täällä on palikat levällään ja muuta, niin mä nyt maksan sen. Saadaan sitten tää palikka kasaan ja hommat etenemään. Niin otan nyt sen verran takkiin sitten tässäkin, mutta sitten on. Et nyt lähdetään sitten Lahteen. Ton uuden rullan, mä ton ohjainrullan tosiaan sain toi kiiltävän hopea. Siinä on nyt toi vaihettava. Sen mä tilasin sieltä Italiasta tosiaan. Niin. Olisin toki tilannut ton toisenkin kiristysrullan, jos olisin tiennyt tän asian, mutta kun en tiennyt. Ja toisaalta en mä nyt ole kyllä löytänyt sellaista, missä tulisi kanta, rulla, pultit ja ne ohjainprikat kaikki, niitä ei löydy. Et kantaa ja rullaa löytyy, mutta ei niitä kiinnityspalikoita sitten. Saishan ne askarreltua, mä en oikein halua askarrella tonne jakopäähän mitään omia. Well, when I woke up, she was looking at me. She told me I've been cheating on her in her dream. Lord, it wasn't a thing I could do or say to change her mind any way. Joo, sellainen kauppa. Joo. Ei jumalauta. Otin sen osan käteen. Rullaan ihan yhtä väliä. Siinä on pien välys ja pyörittäessä se rahisee ihan samalla tavalla kuin se mun vanhakin. Ja just sen takia mä en sitä viiti sinne laittaa. Onpa jännä, joo, ei se tällä siinä voi olla uutenakin. Ja 150 sikahinta. Täällähän on varmaan takuu. Ei täällä mitään takuuta oo. Takuuta mä en anna näille. Eikös nyt myytävillä tuotteilla pitäisi olla aina jonkunlainen takuu? Ei kai niillä sit oo takuuta, mutta sä nyt vittu 150 maksa saatana osasta, mihin ei saa minkäänlaista takuuta ja se tuntuu väljältä ja rahisevalta. Mä tilaan mieluummin sit Virosta sen osan ja odottelen. En mä rupee vittu joku raja pitää vittu kusettamisellakin saatana. Perkele. Vituttaa tai ajaa taas 100 kilsaa turhaa tollasen pässin takia saatana. Pysähyttiin Motonetille. En nyt ruksuttamasta sitä Mersun paskaa. Tultiin Motonetille. Jäähdytin nestettä. Vanha Fiat Ducatonhan menee siis G11 jäähdytin neste. Eli Motonetin Motox Classic G11. Tää on tää ei ole OAT-pohjainen, vaan tää on IAT-pohjainen. Vanhassa Ducatos ei saa käyttää OAT-pohjasta, eli Organic pohjaista jäähdytin nestettä, vaan Inorganic pohjainen jäähdytin neste. Sama mikä Paraflu jäähdytin neste on Inorganic, ei Organic. Kaikki on organikkeja, jos menee katsomaan. Ihan omanlaisensa pitää olla. Ei mitkään Tokmannin. En löytänyt Tokmannilta esimerkiksi ainuttakaan käypää jäähdytin nestettä. Enkä oikeastaan löytänyt mitään muuta kuin ton Motoxin Classic G11. Se on ainut. Hyvä. 22 € toi 5 litraa, että on siinä hintaa siinäkin. Ja sitten akkuvesi.
Se lantrataan akkuvedellä jäähdytinneste. Sinne ei laiteta raanavettä, missä on niitä orgaanisia aineita sitten. Sitten ihmetellään, kun on lohkot ja kaikki paikat saatan aivan ruosteessa ja ei paikat kestä ja paikat on paskana ja muuta. Ne ei oo ihme, kun käytetään kaikkia vääriä aineita. Väärät öljyt koneessa, väärät öljyt vaihelaatikossa, väärät jäähytinnesteet sun muuta, niin tää pappa ei kato yhtään miten se ajaa. Onneksi se riittää, kun toinen kuskeista aina kattoo minne ajetaan, et sille se riittää. Niin Joo, sit vielä Bauhausia ostamaan lankomiehelle kaasuputkee 8 millistä pari metriä. Ja sitten juuri tulleen tiedon mukaan Facebookissa joku laittoi, että hänellä olisi kiristinrullan jalka mulle myydä. Se olisi 110 kilsan päässä tuolla Helsingin kupeessa. Me ollaan nyt Lahdessa. Niin, jos se nyt soittais tosta, niin päästäis hakemaan sit se. Mä haen sen saatana vaikka Inarista sen osan. Perkeleet. Ja makso mitä makso. No niin, nyt löytyi 200 kilsaa joutuu ajaa suuntaansa. Sellainen pieni päiväajelu tuli tässä. Mut nyt löytyi kiristinrulla oikeanlainen. Tai se jalka. Rullahan mulla oli uusi rulla jo odottamassa, mutta kun puuttui se jalka. Nyt on jalka, 200 kilsaa ajoin Vihtiin. 50 € maksoin. Onneksi siellä oli se prikka. Se ohjuriprikka vielä tallella, niin romukopasta löytyi. Niin muutenhan mä olisin ollut kusessa sit taas senkaan, että multa puuttuu siitä ohjainprikka. Mut nyt näyttäisi siltä, että saadaan jakohihnaa paikalleen. Me vähän pähkäiltiin tosta, että kun oliko se pellinpalasuus siellä jo? Mitä? Tuossa. Tuli vähän sellainen ihme juttu, kun siellä lohkossa on tällainen pellinpala. Ja tässä oli tiivistetattana lohkon puolella. Otettiin tää pois sieltä, niin tää ei siis ollut niinku varsinaisesti millään kiinni muuta kuin sillä tattanalla. Tiivistetattanalla. Niin tän keskikohdassa suunnilleen, niin siellä onkin lohkossa reikä. Siis semmonen, se on ihan siis tehty reikä, ei ole mikään lohkohalki, vaan ihan siis semmonen soikea reikä. En tiedä mitä varten se on ja näin, että tää oli tainnut vähän vuotaakin. Tai tiedän nyt sit vuotanut tai ei, mutta tänne nyt laitetaan uudet tattanat väliin ja laitetaan tää sinne paikalle, että en tiedä sit. Tää on nyt vähän outo. Tätäkään ei ole tätä asiaa tullut kyllä missään esille, että siellä on tällainen ja mitä tälle varsinaisesti pitäisi tehdä, mutta kuuluuko tää olla ensinnäkin tuossa välissä vai ei, mutta kyllä me nyt laitetaan. Vähän tämmöstä ihme juttua tästä tulee koko aika vastaan. No niin, nyt on jakohihna paikallaan. Kerran pyöräytetty kone ympäri. Ei ottanut mihinkään sen kummemmin kiinni. Niin nyt ei muuta kuin sit vaan konepakettiin ja akku kiinni ja nesteet sisään ja niin laturi pitää vielä laittaa kiinni. Uusi laturi 65 ampeerinen ja sitten
laturin hihna ja tolleen. Mutta että nyt on uudet rullat siellä ja näin poispäin, niin toivotaan parasta. Siitähän puuttuu tämä. Uusi tiiviste. Sitten jos joku laittaa uutta tiivistettä, niin noihin kohtiin kannattaa laittaa vähän tattanaa, kun siinä on toi erillinen palkki. Niin noihin kohtiin pienet täpit tiiviste ainetta. Kyllä on, kattokaa ihan priima. Tää on uusi. Tää on just Napolista tullut pizzeriasta suoraan uunista ulos. Älä nyt vingu, saatana. Piip, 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 piip. Joo. Piti lähteä Lahteen taas. Hirveetä ajelua tää elämä. Mutta ajeluhan on kivaa. Eihän ajelus mitään. Piti lähteä nimittäin ostamaan noi hehkutulpat tohon Hymeriin. Ja sitten vielä mitäs muuta, vaihteistoöljyä 3 litraa. Toi vaihteistoöljynkin valinta aina, että mitä sinne laittaa, niin on aina kans sellainen operaatio selvittää. 75V90 ei saa olla EP-lisäaineita. Ja ei synteettistä. Niin sillä mennään, niin Komman SX 75V90. Sitten niin hehkutulpat, vaihteistoöljy ja sitten mikähän mulla vielä oli? Joku muuhan mulla vielä oli. Ai niin, moottoriöljyä sit vielä vähän sen lisää, kun mä vajan vielä öljyt kertaalleen. Ja moottoriöljynä menee Fiatin Delvac MX 15V90. Se on hyvä öljy tohon vanhaan Fiattiin. Ja uusi suodatinkin mulla on, niin vaihdetaan se suodatin vielä kertaalleen ja öljyt. Ja tosiaan sitä jäähytin nestettähän mä jo eilen kun käytiin tuolla niin hakemassa sit osaa, niin ostin jäähytin nestettä ja akkuvettä. Ja näin. Tosiaan eilen se jakohiihna saatiin silleen kasaan, että tänään vielä kasaillaan vielä niinku loput viimeiset hilppeet ja tehdään vielä tarkastuskiristykset ja tän tämmöset ja sitten mä sen venttiilikopan tiivisteen vaihoin ja putsasin sen venttiilikopan brake cleanerillä ja putsailin sieltä vähän muutakin sitten. Brake cleanerillä putsailin vähän lohkoa ja öljypohjaa ja tommoista mitä siellä auton alla nyt on, että ei tuu sitten sitä perinteistä ympäristöhaittamerkintää katsastuksessa. Tai en sitä tiedä miten paljon se nyt vuotaa tuolta öljyä milloinkin, mutta ei pitäis kyllä nyt vuodella mitään. Kattelin, että vähän on kosteenoloinen se yksi hehkutulpan kohta siellä, että siksi mä noin hehkutulpat nyt vaihankin, että on kuitenkin 10 kappale vaan, niin on ne nyt hyvä vaihtaa. Vaikka eipä ne nyt kesäkelissä nyt niin tärkeät ole, mutta on ne nyt hyvä olla kondiksessa ja on ne varsinkin hyvä olla tiiviit. Täytyy vähän kuparit tattanaa sit laittaa kuparispreitä sinne jenkoihin ja tälleen.
tänään varmaan ton hehkut ja vaihteistoöljyt varmaan, mutta tosiaan se vetarihomma on kans. Entinen Hymerihän jäi Espanjaan, niin kuin mun pitkäaikaisimmat seuraajat tietää, että edellinen Hymeri jäi Espanjaan, Pohjois-Espanjaan, kun ei saanut vetariin. Ei saatu vetariin saatana kondikseen pysymään siellä. Se oli kyllä, ei jumalauta. Kyllä ne espanjalaiset mekaanikot on niin vammaisia, ihan suoraan sanottu. Ne ei osaa tai niitä ei kiinnosta tai sit ne ei osaa eikä niitä kiinnosta. Se on kyllä, jos espanjalaisten mekaanikkojen käsiin joudut asuntoautossa antamaan, niin kannattaa heittäytyä polvilleen ja rukoilla ihan niinku oikeesti. Mieluummin antaisin vaikka ranskalaisten käsiin mun autot kuin espanjalaisten käsiin. Sellaista se on. Niin mä nyt haluan ton vetarihomman silleen, ettei nyt vetarit ainakaan hajoais. Ja tietysti mä yritän tässä nyt minimoida tietenkin niinku kaikkia riskejä, että miten täällä nyt voi tehdä tämmöstä järkevää ennakoivaa huoltotoimenpidettä, niin toki se on niinku aina kannattaa tehdä. Ei sitten tien päällä hajoa. Mitä enemmän täällä tekee, niin sitä vähemmän jää tien päälle laitettavaa. Näinhän se on. Et silleen. Mä jatkan ajelua motonettiin. Eli Mobil Delvac MX 15V40. 4 litran pönikkä. 28 € Motonet. Moottoriöljyä siis Fiattiin. Ykköskoppasen Fiattiin. Ja ykköskoppasen Fiattiin vaihteistoöljy 75V80. API GL4. Eli pitää olla GL4 ja pitää olla mineraaliöljy. Ei niitä synteettisiä, ei. Sama kuin moottoriöljyssä, ei synteettistä, vaan mineraaliöljyä. Ja toi Delvac on mineraaliöljy. Ja tässä Traxiumissa eli vaihteistoöljyssä tässä on PSA B71230 hyväksyntä tai luokitus. Eli Peugeot ja Citroën hyväksynnät on tässä. Eli tää pitäisi olla aika oikeanlaista muuten, mutta minun aina vähän, mä mielellään noissa käyttäisin sellaista heavy duty öljyjä ja tämmösiä, kun se nyt on vähän heavy duty. Se on pakettiauto, joka on täydessä kuormassa koko ajan. Niin vaihteisto, joka ei muutenkaan nyt ole mikään maailman paras vaihteisto kestävyyden kannalta, niin mielellään käyttäisin semmoista heavy duty, niin kuin raskaan kaluston lootaöljyä. Tässä on toi henkilöauton kuvakin tossa, kun sitten joissain on sitten niin kuin linja-auton ja kuorma-auton kuva tossa. Mut sitten ne on joko GL5 tai sitten ne on täyssynteettistä monesti. Se ei ole ihan yksinkertainen tää homma, tää vaihteistohomma, öljyhomma. Että eihän se nyt tietysti sano, ettei tää öljy kestä niinku raskaammassa vaihteistossa, mutta jotenkin mä haluaisin kuitenkin, että se öljy olisi suunniteltu raskaaseen käyttöön, että se niinku voitelee sitten tuolla vuoristossa kun ajellaan ja muuta. Niin. Mutta luotetaan nyt tohon. On se kuitenkin nykyaikainen öljy ja näin poispäin. Että eiköhän se ole parempi öljy kuin mikään vuonna 1992 olemassa ollut öljy. Ehkä uskoisin, että öljyt on sen verran edistynyt. En mä mikään öljyasiantuntija tosiaankaan ole. Ja sitten Denso
hehkutulpat 4 kappaletta. Prodotto in Italia. Joo, mut näillä mennään ja toivotaan parasta. Ja tosiaan tossa Ducatossa, ykköskoppasessa Ducatossa, sama koskee todennäköisesti tietääkseni myös Citroenia ja Peugeotia vaihteistoa. Siellä on 2 tyhjennysproppua, jos et tiennyt. Siellä on 2 tyhjennysproppua. Siellä on 1 tyhjennysproppu vaihteiston öljylle tai vaihteistopuolen öljylle ja sitten siellä on toinen proppu tälle epäkesko. Mulla aina pyörii vaan epäkesko päässä. Differential. Mikä se on? Tasauspyörästö. 1 öljyproppu vaihteiston puolen öljylle ja 1 proppu tasauspyörästön puolella olevalle öljylle. Siellä on vähän niin kuin väliseinää, jos sä haluat sama öljy siellä kiertää, mutta siinä on 2 eri lokerikkoa ja täyttö pitää tehdä peruutusvalon anturin niin kuin reiästä. Siinä on mutteri, joka pyöritetään auki ja se öljy täytetään siitä ja silloin se menee oikeaan paikkaan. Mä lähden nyt asennushommiin. No niin, nyt on viimeinen jakohina vaihdettu ja vielä pitää kiristää rulla. Siinäkin kävi nyt sellainen homma. Ei sekään mennyt ihan kuin Strömsössä. Nimittäin vesipumpun rulla ei enää pyörinytkään, kun laitettiin kiinni se rulla siihen vesipumppuun. Se ottikin kiinni johonkin sinne niin, se rulla. No sitä sitten pähkäiltiin siinä ja yritettiin pyörittää ja selvittää mihin se ottaa kiinni. Vertailtiin samanlaiset vesipumput on ja vesipumppu on jo paikallaan. Tuolla ei viiti, jakohina paikallaan, ei viiti ruveta purkamaan. No loppujen lopuksi sitten siinä oli aikamoinen pähkäileminen. Vähän otettiin remelillä pientä sellaista lovea siihen yhteen kohtaan, mutta ei se ollutkaan se kohta. Se oli se rullan kehä, ulkokehä. Se otti kiinni vesipumpun sinne yhteen yläreunaan. Niin laitettiin sitten vesipumpun rulla laitettiin rälläkkään kiinni. Ja sitten sillä hiomapaperiin, tai me vedettiin siis rälläkän kiekkoa vasten. Toisessa rälläkässä oli kiekko ja siitä vedettiin sitä kiekkoa vasten. Eli meillä oli rälläkässä se kiekko, tai rälläkässä se rulla kiinni ja sitten sitä saatiin sitä ulkokehää vähän sen, ehkä millin verran lähti pois. No nyt se ei enää osu. Nyt se on paikallaan siellä. Oli sekin, ei vitsi. Nyt on vaihteistoöljyt valutettu. Ne on tossa vielä valumassa viimeiset tipat pihalle. Otin tosiaan tasauspyörästön sekä vaihteiston puolen proput auki. Taian kohta laittaa uudet öljyt sisään ja tälleen. Mutta näin tää meni nyt tämä jakohiinan vaihto vähän pitemmän kaavan kautta. Toivotaan, että se vielä toimii. Vielä ei pysty laittamaan virtoja ja ei pysty käynnistämään. Kyllä mä vaihoin hehkutulpatkin tossa ja ne lähti kaikki 4 hehkuu lähti ihan hyvin irteisiin. Mitä vähän kuparitattanaa sinne jenkoihin, niin ei sitten junttaa kiinni. Toivotaan, että kaikki menee hyvin, mutta auton käynnistys tulee seuraavalla videolla, joten tilaa kanava ja tykkää videosta ja nähdään ensi videolla.